täällä me nyt ollaan ja tarkoituksena olisi nyt sitten näillä kahdella stiikalla päästä tuohon 100 km/h auton perässä. Jarno, sä voit näyttää, me tätä jo vähän harjoiteltiin, näytäpä se peppus. Siellä on semmonen. Tollakin niin. Mentiin vähän perseellä luistellen tossa. Tässä meillä on tää. Tämä on jäätä. Pinnan koostumus, tää on ihan. Vois viskilasiin vaikka tästä laittaa. Niin vois. Ja tässä pitää muistaa, että tää on erityisen tärkeää tässä vauhdissa, kun päästään 100 km/h. Pitää muistaa pitää suu kiinni, muuten se menee näin. Tässä on tää ajotyyli on tärkeä. Tämä on tämä tyyli, mikä pitää ottaa. Tässä on polvet yhdessä, on tukeva ote ratista. Ja mutkaan tullaan, niin päästään pepulla työntämään tätä stiikaa sivulle niin, että päästään sitten kunnolla kaareen. Ei mitään hidastella. Lujempaa, lujempaa. Perse! Perse on jääs! Varmaan paleltumisvammakin ja kaikki. Mutta ei auta. Niin, nyt siirrytään sohviin. Ei maassa ole vasan lyöri. Sun päällä se lumi vai lensi? Mä en ole saada henkiä välistä, kun tuli niin lunta. Katso, että mikä siinä vieressä pöllys, mutta sehän olit sä. Niin, sulla on tuo suksi tuolla, sehän sut pelasti. Kato, mä tein oman puolen ja sä teit oman puolen. Me tehtiin molemmat ratkaisu, mä otin suksa ja sä et. I'm lost in your eyes once again. I guess this feeling never ends. I never wanted to end this way. And now there's nothing left to say. But I know you'll never forget my name. Where are you now? Oh, what do you know? Well, I guess that's the way things go. You think it's better off this way. But I need to know even more than I ever knew before. And one thing will remain the same. Taas oli kivaa yllin kyllin ja niinhän siinä käytiin, että parempi mies voitti. Elikkä siis päättäkää nyt itse sitten kumpi voitti.